Patrik Vartala. Pädi. Siellä sun täällä varmaan. Kyllä ne yleensä ne kopin noista palat hävettää eniten. Aku Kettunen. Riku Hokkan. Pistetään toi satelliitissa, se oli viime kaudella. Niitä ei paljon kuulu nyt viime aikoina, mutta... Tällä hetkellä en mä ota reeneihin mukaan, ettei ketään varasta niitä. Mitä rakastan? Kavereiden kanssa olemista ja hauskanpitoa. Ulkomaan matkoja. Avoin. Murjotaan, en puhu kellekään ja sulkeudu. Tiskiä. Liian vähän neliöitä. Kiss. Oh, fiilee se.